Forssa täyttää 100 vuotta ja sunnuntaina juhlitaan. Missäs nämä juhlat on? No juhlia juhlitaan urheilutalo Feeniksissä Lallintie ykkösessä. Sunnuntaina 7.5. ja alkaen kello 13. Ja hyvissä ajoin kannattaa tulla paikalle. Niin... Kyllä, juu. Mitäs siellä on luvassa? Eli siellä on paljonkin meillä ohjelmaa erilaista. On puheita ja tervetuloa puheen tulee pitämään kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Kaisa Lepola. Ja sitten meillä on lapsia esiintymässä, eli päiväkoti Aksel Vahreenin lapset esittävät 5-osaisen esityksensä. Eli siinä on kaikenikäisiä lapsia sitten tuolta päiväkodista tulossa. Sitten meillä on juhlapuhujana forssalaissyntyinen tieteen akateemikko Markku Kulmala. Ja hyvin mielenkiintoisesta aiheesta hänkin sitten on puhumassa. Ja sitten meillä on kantaesitys tästä Elementtejä Forssasta orkesterille ja kuorolle, joka on Teemu Mastovaaran upea teos. Tämä on kantaesitys. Eli ilman muuta kannattaa tulla katsomaan ja kuulemaan tämä 4-osainen hieno teos, joka on omistettu Lounais-Suomen musiikkiopistolle ja Forssalle. Ja siellä tämä on ihan ainutlaatuinen tilaisuus. Tulla on monenlaisia erilaisia soittimia, ei ihan perinteisiäkään. Eli kannattaa tulla kuulemaan. Ja Hämeenliiton onnittelupuheenvuoron tuo sitten maakuntajohtaja Toni Laine. Ja sen jälkeen kuullaan sitten forssalaista kevyttä musiikkia. Eli silloin lavalle tulee näitä forssalaisia entisiä nuoria. Tämmöisellä nimellä haluavat esiintyä, eli Mirjalla Tolonen, Kasper Mäkelä, Selina Mattila, Elli Lukander, Marko Simi ja Sini Anttila. Ja heidän jälkeensä tulee sitten Vahreen opiston teatteritaiteen perusopetusryhmä Karusellin oppilaat esittämään näitä forssalaisia vanhoja runoja menneisyydestä. Ja heidän jälkeen on sitten vuorossa huomioimiset, eli kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Lepolan Kaisa ja kaupunginjohtaja Jari Kesäniemi sitten tulevat palkitsemaan. Ja tämä on myös semmoinen, että kannattaa tulla paikan päälle näkemään sitten, että ketä palkitaan. Niin sitä ei paljastakaan etukäteen. Ei. Eli ainoastaan siellä juhlassa sitten. Ja sitten meillä on reipasta forssalaista voimistelua. Forssan voimistelijoiden Pirteä Arielle-ryhmä tulee esiintymään. Ja yhteislauluna sitten lopuksi lauletaan vielä Forssasta pojat. Ja juhlan päätteeksi kaikille osallistujille 500 tarjotaan täytekakkukahvit. Eli se sitten kruunaa sen juhlan. Se kruunaa juhlan, eli lämpimästi tervetuloa. Kiitos.